niin, morjesta ja tervetuloa vuoden ensimmäisen videon pariin. Kajakkikalastuskausi on kohta käsillä. Tänään ei vielä olla menossa kalaan, mutta jotain siihen liittyvää. Ajellaan tässä pojan kanssa Sipoonrantaan kohti Bear and Water -nimistä melontaliikettä. Tänään olisi tarkoitus viedä mun kajakkikalastusharrastus uudelle tasolle, eli hommata uusi kunnollinen kalastuskajakki. Mennään katsomaan vähän minkälaisia kajakkeja kaupasta löytyy. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Aika hieno paikka. Siinä on, joo. Se on poljettava. Tollanen sit joskus. Noniin, täällä on kajakkeja. Joka lähtee. Joo, kajakkia tulin katsomaan. Kajakki. Minkälaista? Mulla olisi pari mallia tuossa mielessä, mitä on kattellut teidän tuolta. Tää on se pedaali, mutta se ilman pedaali, joo. Oota, mä kysyisin, että onko se vielä sen pois. Tuolla on niinku yläkertakin vielä. Sielläkin on kajakkeja. Joo, just toi. Sitten oli toi Lagoon. Toi, joo. Oli 10 toi. En mä tiedä, kai sitä vaan pitää istua kyytiin ja kokeilla miltä tuntuu. Joo. Tää on hyvä tää säiliö, tosi tilama. No, kokeillaan mennä kyytiin. No niin, pari erilaista kajakkia tässä. Etualalla on H&S Penguin 2. Ja tää takana oleva malli on Lagoon SOT. Hyvin samanlaisia kajakkeja, ei hirveästi eroa. Tässä Lagoonissa on 2 tällaista pyöreitä. Tässä H&S:ssä on sitten 1 tällainen neliskanttinen. Säädettävät jalkatuet. Sitten on nämä varustekiskot. Niihin voi kiinnittää kaikenlaista. Kiinteitä vapaatelineitä oli vissiin 4 tässä mallissa ja penkki, jota voi säätää. Se lähtee irti. Sitten on takana molemmissa malleissa tällainen avonainen tavaratila. Molemmat kajakit on suunnilleen samaa hintaluokkaa. Tää H&S on 5,90 ja tää Lagoon on 4,90. No, kumman sä ottaisit? Vihreä. Se on kyllä jotenkin paremman oloinen toi. Runko on korkeampi. Tuntuu paljon vakaammalta toi. Tuolla edessäkin on noin paljon säilytystilaa. Voi heittää vaikka teltan sinne. Kai me tällä mennään. Tarvitsee jeesi sekaan.
Ei mä ajattelin, että tarvitsee apua sen kanssa. Ja tää tuli niinku 2 pakkaa. Joo. Tää tuli niinku... Jees. Ei tämä. Joo. Siinä kaikki. Mela sulla on. Mela on, joo. Kiitoksia. Joo. Kiitos. Loistavaa. Kiitos paljon. Kiitos. Moro. Niin, siinä se komeus on kiinnitetty auton katolle ja valmiina kuljetettavaksi kotiin. No niin, siinä oli meidän kajakinhankintareissu. Kajakkikalastuskausi käynnistyy ihan näillä näppäimillä. Muista laittaa kanavatilaukseen, niin saat tiedon heti, kun ensimmäinen reissuvideo tulee uunista ulos. Kiitos kun olit meidän matkassa ja palataan seuraavalla videolla. Se on moro!